toisinpäin. Näytä kameraan, minkä näköinen kortti. Kuka sen on tehnyt? Kuka teki kortin? Sinä. Minä? Etkö se sinä tehnyt? Missä sinä teit kortin? Päiväkodissa. Jaha. Kenelle se on se kortti? Äiti. Äidille. Äidille, kun annat sen kortti. Anna äiti kortti. Käy antamassa. Oi, miten hieno. Onpas pie. Äiti tuli. Kuka? No. Päiväkodista. Mitä kuka? Mummon tarvittisä. No niin, tehän niin, tupsuttele vaan. Otetaan, ui, vähän lisää väriä, joko. No niin, vielä voit tupsuttaa. Kenelle sinä teet korttia, Julius? Pitkä mummille. Joo, katoppa mihin se, pistä pikkasen tuonne. Ja tuo olisiko. Tai ihan miten haluat. Mä pupputellään. Entäs tuonne ylös? Teet Ellimummalle. Tuo oli Sirkkamummalle ja tämä on Ellimummalle. Joka puolelle vaan. Sirkkamummalle tää. Vielä. Vai joko se on valmis? Tähän tuli vähän enemmän väriä. Laitetaan tähän toiseenkin pikkasen enemmän. Oisko? No niin. Tupsta. No niin. Kiitos. Käy halamassa mummoa. Mä näytän. Mene halamaan mummoa. Halaa. Tule tänne. Tule. Ai. Mennään halaamaan. Kato. Katoko kortinkin antoi ja sitten se halaa. Pusi. Anna suukko vielä. Ja tuo lahja vielä. Lahja. Oho. Anna mummolle lahja. Mummolle. Kiitos. Hieno kortti. Eihän tämä pitänyt.